Heo vaan, se on Lakko tässä, terve. Tervetuloa uuteen videoon. Vihdoinkin tulit näyttää naamaas näille nurkille. Ehkä mun pitäisi alkaa tekemään jotain niin kuin lukunurkkausvideoita tuossa tuolilla. Tulisi varmaan aika sivistynyttä sisältöä kerrankin tälle kanavalle. Mutta ei. Ei täällä. Tänään on Reddit-päivä. Welcome to the life, you motherfucker. Mikä on tämä? What? Te huomasitte saman. Huomio. Kuunteletteko te nytten paremmin, kun mä sanoin huomio? Ette varmaan yhtään paremmin. Mutta hei, mä olen tehnyt sen. Yeah, baby! Nimittäin uutta merchia on saatavilla nytten. Eihän siinä mennytkään kuin 5 vuotta. Saadaanko me pienet aplodit? Kiitos. Mä annan itsellekin nyt ne taputukset selälle. Tunnistatteko naama? Se on Kowalski. Paitsi tää mikki näyttää siltä, että sillä olisi nenä. Olisiko tää mikki sitten vaikka parempi tossa? Mutta nyt se vaan heiluu tuossa. Mä annetaan Kowalskille nytten nenä. Mutta käykää katsomassa videon tiedoista linkki, tsekatkaa Kowalski-merchi. Tämän suunnittelemisen mulla kesti 69 tuntia. Toivottavasti tykkäätte. Tällä hetkellä Kowalskia on tilattavissa ennakkoon ja sitten toimitus alkaa viikolla 49. Käy kattoo ja pidä turpa kiinni. Rauhoitu Kowalski. Mennään meemeihin. Mennään äkkiä meemeihin. What? No way. Eihän tää nyt voi olla aito, eihän. Tää saa mut niin hämille, että mä katson tätä pääkenossa. Siis, oot sä tosissas? Jos tää on aito piirustus, sä saat uploadit tästä. Mut jos tää ei oo aito, niin sä saat silti, että tää meni ainakin läpi mulla. Siis, et joko sä oot niin taitava, että sä oot saanut näyttämään tuon kuvan valokuvalta. How? Ei tää tulostettukaan sentään, ei. Mä en voi niinku kehua tota maasta taivaaseen, koska mä en tiedä, onko se aito. Mä tavallaan uskon, että se on aito piirustus. Mut mä en voi myöskään haukkua, koska jos toi on oikeesti aito, niin sit mä en lyttää sitä ihan täysin. Koska se on oikeesti hieno. Mä oon niin hämmentynyt tästä. Miksi sä oot niin lahjakas? Älkää pistäkö mua tähän paikkaan, tää on tosi vaikea paikka nyt. Hyvää työtä. Tämä on osa hienoita taidetta. Sanotaan näin, mä uskon, että toi on aito. Lähetään polttaa kumia. Kaikki mopoilijat kuulostaa tolta. Jos sulla on mopo, niin sori, mä vähän imitoin sua nyt. Mä jätän tälle videolle dislikein. Voi pirkule. Kaikki se huudattaminen tuolla. Kuka sitä jaksaa? Okei, mä ymmärrän, kyllä se kuuluu siihen ikään sillä lailla, niin kuin olla kaikille kiusaksi. Olla semmonen häiriötekijä joka paikassa. Mä ymmärrän sen. Silta, bro. No, se on kyllä. Silta on ruotsiksi bro. Tai ehkä silleen bro. Mä oon ollut tosi huono tässä Ruotsissa, niin mä en tiennyt, että silta on bro. Mut se, että miksi tää on täällä, niin mä en tiedä. Hyvä postaus. 8-vuotiaat matkalla lakkopostauksiin laittavaa 70 screenshottia lakon tilaajaluvusta. Kaikkien pitää saada tietää! Joo, mä muistan tämän päivän. Tää päivä painaa tuon mieleen. Nimittäin silloin, kun 700 000 meni rikki, Reddit täytty kaikista kuvista. Niitä tuli niin paljon, että mä en vaivaudu näyttämään niitä tässä videossa, koska muuten mun päivä olisi siinä. Ai niin, mitä mä meinasin unohtaa? Toinen announcement! Huomio! 700 kuos spessu viikko. Se tapahtuu ensi viikolla, 16.11. alkaen, kello 15. Löin nyrkin pöytään sen merkiksi, että silloin pamahtaa ensimmäinen video. Se viikko tulee olemaan kaikkien aikojen hienoin viikko. Me kaikki tarvitaan vähän jotain hyvää tähän vuoteen, eikö niin? Mä en ole vielä saanut kaikkia videoita kasaan, mutta mun tavoite on joka päivä sille viikolle saada yksi video. Tästä saatte hieman esimakua ekasta videosta. Noi, enempää ette saa. 700 koko tilaaja menee rikki. Minä koko seuraava maanantai odottamassa ensimmäistä 700 spesiaalivideota. Mä olen aiheuttanut pettymyksen ja mä olen pahoillani. Anteeksi. Senkin te varmaan olette oppinut tuntemaan jo minusta, että mähän en tee mitään etukäteen. Ei missään nimessä. Kaikki jää aina viime tippaa. Ja sitten kun se viimeinen tippa on jo mennyt, niin sitten vasta aletaan työstämään. Ne videot pitää tehdäkin ennen kuin voi julkaista. Mitä sinä valehtelet? Ihan maagisesti ne tulee vaan lakon videot kansioon valmiin. Niin ne tuleekin. Ei niitä videoita kukaan tee. Ne vaan ilmestyy sinne kansioon. Metscan. Parempaa pizzaa saa hakea. Hei anteeksi, saisinko teitä parempaa pizzaa? Kyllähän sitä saa, se tekisi 6,95. Tätä ollaan kaikki varmaan ajateltu. Sama se on tässä suhteessa. Parempaa merchia saa hakea. Mut käykää silti hakee tätä. Muut tubettajat Among Us videoiden otsikoissa. 200 IQ, 500 IQ, 1000 IQ. Lakko. Te tiedätte mut. Dum dum. Kato, muut saa flexata niiden 2000 IQ gameplayillä. Ei täällä. Pro-pelaaja rakemassa minulle, koska en klutsannu 1-3 tilannetta. Minä, joka vasta lataasi peliä, yritän parhaani. It's okay. Sä voit huutaa mulle mikä tää. Mä kestän sen. Kaikki muut maanantaina aloittamassa uutta viikkoa. Lakkofanit, jolle se tarkoittaa 700K spesiaaliviikkoa. Tadaa!
Ensi viikko! Wow! Lakon pitäisi antaa joka Reddit-videon lopussa meille uusi greenscreen template, josta voi tehdä meemejä. Luuletteko te, että mä jaksan nähdä vaivaa niin paljon? Tykkää kaikesta tässä. Kannata. Tosi hyvä ja hyvä idea. Ei ruttetaan kova. God damn it. No, videon lopussa nähdään sitten. Tämä on Pekka. Pekka, jota screenshottia Lakon tilaajamäärästä, koska se tietää, että kaikki voivat itse käydä katsomassa sen. Ole kuin Pekka. Minä tulen uimahallista. Isä. Oliko vesi märkää? Isät on best. Katso uutta postausideaani. Yeet the child. Isät on best. Tarja Lakkonen. Nope. Nope. Sun täytyy polttaa tämä. Sä etsit sen sun tiedosta, minkä sä oot muokannut. Sä tulostat sen ja sä poltat sen. Hyvät kansalaiset. Tervetuloa uuteen videoon. Tänään pelataan random pelejä. Onneksi tätä ei tapahdu ikinä. Miksi mä vasta nyt huomasin? Onko toi niinku... Ai tuolla herpa tuolla taustalla. Kun tajuin, että lakkopostaukset tehtiin 2 vuotta sitten. Teema on vanha. Niin totta. Meillähän oli kakkupäiväkin tossa vähän aikaa sitten. Hyvää myöhäistä kakkupäivää. Yeah, baby! Meitä on kohta 25 000 täällä. 24 000... sieltä mentiin. Raisio. Minä odottamassa uutta Reddit-videota. No hyvä, käypä keräämässä luusseita läheiseltä puistopenkiltä. Ne ei kuulu sinne enää. Suomessa julkaistaan pian peruna-elokuva, jossa Untama-niminen mies saa haltuunsa. Suomen ensimmäisen perunan. God damn it! Miksei Untama saanut sitä pääosaa? Mä sanoin Untamolle, että käy koe-esiintymässä. Ei käynyt. Mä sanoin, että sieltä saa perunaa. Ei tarvi elää enää puutteessa. Hän sanoi, että hän on valinnut selibaatin. Eikö siis perunattomuuden. Ai Lakko. Among Us, mutta voita jokaisen pelin. Ensimmäinen peli. Hold up! Is that clickbait? Ei joo. Kun näin lakkopostauksessa meemin, jossa ei ole mitään ideaa, on editoitu huonosti ja jätetty kroppaamatta, mutta se rikos sääntöjä. Ei vaan pysty. Pakko laittaa vaan downvote, kun ne rikas sääntöjä. Vaikkei niissä on mitään ideaa, niin silti ne saa elää. Mutta come on, te pystytte parempaa. Jos ette pysty, niin ehkä Samuel Lappalainen saa uuden tittelin. Nyt se on meemien ehdoton ylijumala, mutta ehkä se on meemien ehdoton läpsiä. Antaa käden käydä kohta. Among Us Discordissa with the boys. Among Us randomien kanssa. Keltainen sus! Ja kaikki votee saman tien pois. Sohva perunat. Perunasohva! Taas mennään niin faijana täällä. Älkää antako Untamo istua noiden sohville. Hän tekee tuhmia juttuja. Milloinkohan Lakko pelasi viimeksi VR-peliä? Mä oon siellä pohjalla. God damn it. Oottakaa tää nyt tyytyväisiä? Paras olla. Nicki Minaj, kuule sun takamossa yksi impostori, se ei oo aito. Boom! Roasted. Ei ollut tarkoitus haukkua, mä kerron vaan totuuden. Rakastan vanhempiani, paitsi kun ne tulee mun huoneeseen. Ja lähtiessä ei laita ovea kiinni. Mä vaan aloin miettimään Nallepuhin vanhempia. Ei Nallepuhilla ole vanhempia. Kuka se ove jättää auki? No Nut November alkaa. Kaikki pähkinöiden myyjät. Not stocks. Hei, mä oon taas täällä teitä varten. Me tarvitaan kaikki jotain pähkinöitä elämäämme. Kookospähkinöitä. Tohtori, minulla tulee kakka joka aamu 7:00. No sehän on hyvä, että ruoansulatus pelaa. Mutta minä herään vasta 8:00. Mitäs pelaat niin paljon videopelejä? Lopeta se pelaaminen. Hyundai. Lakko toivottavasti. Jep. On aika jälleen noukkia sato vanhojen sarjojen pellolta. Murhaaja. Tapaan kaikki, ketä rakastat. Minä. Minä rakastan sinua. Murhaaja. On mahtavaa ajatella, mitä upeita ja mielenkiintoisia juttuja ihmiset tekee 30 vuoden päästä PC:llä. Niin. Se on ajatuksen tasolla mahtavaa, joo. Hienot maisemat. Yep. It's beautiful. Hei, Asandria! Kiitos. Hieno fanartti. Kiituri mä oon havaittu Tampereen alueella. Pysykää kaukana siitä. Nyt mulle tuli flashbackkejä Resident Evil 7. Kiituri. Tähän menti mua aluksi, koska toi fontti oli ihan sama. Se oli ihan sama kuin uutisissa. Tämä on vain vitsi. Kaikki on vitsiä. Ei mulla kellari. Mulla on vaan ton oven takana sauna. Ei mulla täällä mitään muuta. Siinä oli enemmän paukutusta kuin viikonloppuna Lakon luona. Hei, hetkinen.
What is this? Rauski, selitä. Miksi sä olet paljastamaan näitä asioita musiikin tunnille? Mille sä naurat? Ul, lakka. Hei, ghostit, maskit päähän ja turvavälit! Me ollaan liian lähekkään. Dumdumit ovat kovaa kamaa. Dumdum-luodit ovat luoteja, jotka laajenevat voimakkaasti ja mahdollisesti pirstaloituvat osuessaan kohteeseen. The more you know. Vaikka mä oon siitä todella ylpeä, että me saatiin 700 000 rikottua, niin melkeinpä vielä ylpeämpi vali tästä luvusta. Eeppistä. Paljon hyviä meemejä. I am happy. Kiitos. Pelkkää positiivisuutta tällä kanavalla. Kiitos, että katsoitte. Muistakaa tykätä tästä videosta. Jättäkää sitä positiivisuutta. Tsekatkaa Kowalski-videon tiedoista. Tilatkaa kanava ja me nähdään sitten ensi viikolla spessuviikon parissa. Ja sit loppuu vielä se joku meemi-template. Mitä te haluatte? Jotain hauskoja naamoja vai? Ei mun tarvitse tehdä näitä. 10 minuuttia on mennyt jo.